Minä olen Harri ja huudan käytävällä. Tupipari on järjesty ja rintaketurie pyöritä. Ennen oli alikessu, nyt kersantti. Kun patterin päällikkö minut ylensi. En ehkä ole mikään ratsupoliisikin, vaikka minulla on hieman väärät sääretkin. IV:llä mulla on meno tosi rankkaa, kun ravintolaan vaapun, niin kuin alkuankka. Ärjän kierrän ympäri oren, ärjän kierrän ympäri oren, ärjän kierrän ympäri oren, olenhan Harri. Ärjän kierrän ympäri oren, ärjän kierrän ympäri oren, olenhan Harri. Kerran kun matkustin mä VR:llä, ihmeen pojan kohtasin, se löi mua nyrkillä. Siitä sitten Riihimäen sairaalaan mä pyörin, laittoi sairaanhoitaja huuleeni nyörin. Ärjän kierrän ympäri oren, ärjän kierrän ympäri oren, ärjän kierrän ympäri oren, olenhan Harri. Ärjän kierrän ympäri oren, ärjän kierrän ympäri oren, olenhan Harri. Tahdissa meis.